Moikka, mä oon Rosa ja me kerrotaan teille vähän NVCstä eli rakentavasta vuorovaikutuksesta ja samalla vähän fiilistellään, että mitä kaikkea tämä koulutus on meille antanut. Moikka, minä oon Ronja ja ennen kuin syvennytään aiheeseen, niin me kerrotaan vähän meidän yrityksestä, missä me ollaan töissä ohjaajina. Villanuttu Oy on siis yksityinen perheyritys. Meillä on 3 7-paikkaista asumisyksikköä, Villis, Villasyli ja Villasyke. Näiden lisäksi on Villailo, jossa me tarjotaan valvottuja ja tuettuja tapaamisia sekä perhetyötä. Eli meille tärkeitä arvoja on: puhuminen auttaa aina, meidän toiminta perustuu avoimeen vuorovaikutukseen ja siihen, että yhdessä etsitään niitä ratkaisuja. Opiskelu turvaa itsenäisen elämä, turvallinen ja kannustava ilmapiiri on tärkeä tuki opintojen loppuun saattamisessa. Perhe- ja ihmissuhteiden jatkuvuus, tavoitteena on perheen jälleenyhdistäminen, rajat on rakkautta, läsnäolo ja huolenpito sekä yhteiset säännöt ja turvallisuus kulkee meidän arjessa mukana. Nähdyksi ja kuulluksi tuleminen, me halutaan tukea kokemusta siitä, että jokainen nähdään, kuullaan ja kohdataan arvostavasti joka päivä. Usko unelmiin, unelmat kantavat eteenpäin. Pakkaamme elämän reppuun rutkasti toivoa, uskoa ja rakkautta. Me halutaan mainita vielä, että yksi meidän tärkeimmistä työmenetelmistä on eläinten hoito. Eli me uskotaan siihen, että eläimillä on voimaannuttava vaikutus. Sen eläintenhoidon kautta opetellaan vastuunottamista ja eläimien avulla on myös helpompi osoittaa niitä omia tunteita. Ja se kokemus siitä, että on tärkeä ja jopa korvaamaton elävälle olennolle tulee todemmaksi eläinten kautta. Ja itse asiaan, eli meidän Villanutun työtiimi on käynyt tämän rakentavan vuorovaikutuksen, eli NVC-koulutuksen. Ja tämä NVC tulee sanoista Non-Violent Communication, eli väkivallaton vuorovaikutus. Ja tämä ei suinkaan tarkoita sitä, että me oltaisiin ennen oltu väkivaltaisia meidän puheissa, vaan sitä, että nyt me ollaan opeteltu puhumaan ja kuuntelemaan tavalla, joka lisää meidän yhteyttä ympärillä oleviin ihmisiin sekä yhteyttä myös itseen. Ja mikä parasta, tämän koulutuksen myötä meillä on ollut oikeasti mahdollisuus pysähtyä itseemme ja toistemme äärellä työporukan kesken. Ja se on ollut tosi virkistävää, muuten niin kiireisen arjen ohella. Meidän koulutuspäivät on sisältänyt itkua, naurua, haikeutta, iloa ja ihan älyttömän suuria oivalluksia. Yksi keskeisimmistä asioista tässä koulutuksessa on ollut se, että sen kaiken toiminnan taustalla on tunne ja tarve meillä työntekijöillä sekä meidän lapsilla ja nuorilla. Ja ne tunteet ei ole hyviä tai pahoja. Ne on meille viestejä siitä, että joku tarve joko täyttyy tai ei täyty. Ja sitten kun me opitaan tunnistaa niitä tarpeita itsessämme ja muissa, niin me löydetään myös keinoja niiden tarpeiden tyydyttämiseen. Ja voidaan silloin aika ihanalla tavalla edistää meidän omaa ja toisten hyvinvointia. Esimerkiksi oot tosi ärsyyntynyt ja turhautunut, niin se voi silloin viestiä sulle tarpeesta tulla kuulluksi. Tai että sä oot tosi surullinen ja oikeasti kaipaisit yhteyttä toiseen ihmiseen ja tällä sun tarve on yhteys. Ja tässä listassa näkyykin, kuinka monia eri tarpeita sen yhden tunteen takana voikaan olla. Me ollaan siis molemmat tehty tätä työtä jo useamman vuoden ajan ja sitä kuvittelee osaavansa kohdata ihmisiä, mutta tämän koulutuksen myötä sitä on tajunnut, että aina voi todellakin oppia lisää ja syvemmin. Ainakin itse olen huomannut kuuntelevani nykyään ihmisiä mun ympärillä ihan eri tavalla. En pelkästään sitä, mitä sanotaan, vaan mitä ehkä yritetään sanoa tai mitä jätetään sanomatta, eli niitä tarpeita. Ja miten tämä sitten auttaa nimenomaan lastensuojelutyössä? No, mehän kohdataan meidän työssä lapsia, joilla on traumatausta, ja se vaikuttaa siihen heidän tapaan olla vuorovaikutuksessa tosi paljon. Eli sen nuoren viha, vetäytyminen ja ylivirittäneisyys onkin kaikki erilaisia selviytymiskeinoja, ja meillä aikuisilla on valtava vastuu siinä, miten me niihin vastataan. Eli esimerkiksi, jos me vastataan vihaan vihalla, me saatetaan toistaa ehkä just sitä, mitä se nuori on aiemminkin kokenut. Mutta jos me vastataankin olemalla läsnä sekä olemalla oikeasti kiinnostuneita kuulemaan, mitä se nuori koittaa meille sen vihan takaa kertoo, niin me voidaan olla silloin se turvallinen peili, mitä se nuori on kaivannut. Ja just tässä NVC auttaa meitä, se antaa meille keinot kohdata käytöksen takana oleva ihminen, ja se on ihan älyttömän tärkeää tässä työssä, jotta me voidaan olla niitä turvallisia aikuisia meidän lapsille ja nuorille. Eli tiivistettynä tämä koulutus on antanut meille ihan älyttömän arvokkaita työkaluja siihen, että miten me pysytään yhteydessä,
myös silloin, kun tulee vastaan niitä vaikeita tunteita sekä lapsilla että meillä itsellä. Ja täytyy myös muistaa se, että kenenkään ei tarvi olla täydellinen. Tärkeintä on se, että sä pystyt palaamaan kun mokaat ja voit sanoa sille nuorelle tai työkaverille, että hei, huomasin, että reagoin äsken aika vahvasti ja haluaisin yrittää uudelleen. Sekin on rakentavaa vuorovaikutusta. Kaiken kaikkiaan me ollaan ihan älyttömän kiitollisia tästä koulutuksesta ja etenkin siitä, että meidän työnantajalle on näin tärkeää, että meillä on mahdollisuus oppia päivä päivältä ammattitaitoisemmaksi meidän työssä. Todellakin tämä on semmoinen koulutus, jota voi suositella ihan jokaiselle, joka haluaa syvempää yhteyttä ja ymmärrystä itseensä, niin kuin muihinkin. Meidän kouluttajana toimi Hanna. Hannalla on lähes 30 vuoden kokemus tämän koulutuksen vetämisestä ja se todellakin näkyy. Tämän lisäksi Hanna on avoin, lempeä, empaattinen ja huumorintajuinen ja kaikki tämä on osaltaan ollut luomassa sitä ihanaa ilmapiiriä, mikä meillä on siellä koulutuspäivillä ollut. Me jatketaan harjoittelua rakentavan vuorovaikutuksen parissa ja kiitetään teitä, että olitte hetkisen tässä meidän mukana pysähtymässä tähän meidän videoon. Yes. Kiitos!